Niin, tänään testissä. Tänään testissä jonkinlainen sähköskoba tai joku. Vitsi tää on kova. Vitsi tää menee kovaa. Ai vitsi, tässä ei oo jousitusta. Kulkee kuulemma 50. Huomautin kyllä siitä, että tällainen saisi kulkea vaan 25, mutta kuulemma on tullut ihan uutena kulkenut tuon verran. Ai vitsi, täällä on pahoja möykkyjä. Vitsi, tää on hauska. Mä testasin joku vuosi sitten Varkaudessa. Ai vitsi, kattokaa. Voi ajaa jarru pois, eikä mitään tapahdu. Testasin Varkaudessa tällaista samanlaista, tai suunnilleen samanlaista, mutta se oli vähän isompi. Tää on tämmönen vähän minimalli. Kulkeeks tää mukaan 50? Vähän ehkä epäilee. Tässä on alakauttaista peilit ja on tööttiä. Ai vitsi, mikä tööttiä. Ja tossa on avaimet ja kaikki. Miettikää, että nuoris voi nykyään tällaisilla niinku ihan alaikäisenä. Alaikäisenä, niin heti kun pystyssä pysyy, niin voi vaikka 5-vuotiaana aloitella tällaisella kadulla kruisailu. Aika kätsy laite kyllä. Mä luulen, että yksi kierros tässä riittää. Mä en varmaan ala nyt keulimaan tai polttamaan kumia, mutta juu, mut töötti tässä on kiva. Vitsi, tää on ei sieltä tuu ketään. Tässä ei muuten jarru toimi. Oo. Hei, tässä ei toimi jarrut. Tää on ensimmäinen mopo, missä ei toimi jarrut. Kattokaa. Täällä voi siis ajaa niinku jarrut pohjassa. Tässä on jarrut vähän onnettomat. Jarru on vähän onneton tässä. Onks tässä vaihteita? Tässä kolme. Ai, olisiko tässä ollut huippunopeuskin? Ajaa, no mä luulen, että tää riittää mulle. Joo. Mut tää kulkee aika kovaa ja tässä oli hyvä töötti, mä tykkäsin siitä. Mutta jarrut kannattaa kyllä korjata, kun se, mä menisin ajaa ulos radalta tossa. Joo, kiristä niitä.